Minulla on paljon enemmän hilloa. Päiväkodin täti ei oikein osaa laittaa hilloa. Minä sain hilloa toisellekin puolelle. Täti, hilloa tiskiin. Minäkin tarvitsen tästä hyvät hillot, mutta en taida saada. Ne hyvät hillot menee tiskin alle ja putoaa aina välikäsille. Minulle riittää juuri hillot leipään. Nyt täti tottelee ja laittaa hillot minun leipääni. Täti tottelee hilloa niin nopeasti kuin täti osaa. Niinhän se on, että hillot meidän yhteiskuntaa pyörittää. Näin on.